On se kyllä ihanaa, kun Sony pääsee tässä rahastamaan Kolumbian kanssa. Hei, siinä on New Yorkki. Hei, 30 vuotta aikaisemmin, eikö sitä ihan originaali elokuva? Onpa ne hienoja taloja. Neljä nörttiä pelastivat New Yorkin 30 vuotta sitten. Hei, siinähän on Ghostbustersien tukikohta tänä kesänä, mitä se tarkoittaa? Jaha, siinähän on Ghostbusters-logo. Hei, uusi tiimi. Miten se on naisia siinä? No ei kyllä musta näytä yhtään nörteiltä. Siinä on paksukainen, ohukainen ja rillitön idiootti. Miksi ne me laita mukaan stereotypista mustaa naista, joka on aivan ärsyttävä? Kohta on haamu yrioniden päälle. Ihanaa limaa. Teknobit ja nykyiselle nuorisolle tekee niillekin hyvää. Hei, siinähän se stereotyyppinen musta nainen on. Onko Dr. Venkmanin haamu tässä leffassa sitten mukana? Koska Bill Murray haluaa sulla haamu seuraavassa Ghostbusters leffassa. Aika makea on, se täytyy sanoa. Hei, tää nainen on vähän cool. Hei, siellähän on paljon tekstiä, mä ymmärrän tosta aika paljon. Pitäisikö mun nauraa? Hei, siinähän se stereotyyppinen musta nainen on. Smart about this science stuff, but I know New York. And I can borrow a car from my uncle. Anteeks. Tietenkin. Mä niin hauskoi vitsei. Hei, toihan näyttää ihan ok autolta kyllä nyt. Pam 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 pam. Let's go. Niin hienoa vitsei kyllä se syy sanoo. Mulla on niin hauskaa nyt. Someone is creating a device that amplifies paranormal activity. And we might be the only ones who can stop it. Holtzman! Minä nauran nyt niin paljon. Hei, sit tuli Tomb Raideri! Täytyy sanoa, että ne näyttää aika okolle. Jaha, Thorihan siinä on. Sit tulee varmaan tän leffan pahis. Jaha. Hyi nainen, me pesen naamas. Näytäs niille sisko, miten vedetään turpaa. Näköjään lihavat naisetkin osaa juosta. Jaha, pitäis muun tässäkin nauraa taas. Oiskokaa taas, minä haluaisin oikeesti nauraa, mä voin. No, taas kun muun tässä pitää sinne nauraa oikein kovalla äänensävillä, mä voin. No okei, toi oli ainoa hauska kohta tässä trailerissa. Tiedättekö mikä on hyvä juttu näissä trailereissa? Se, ne loppuu. Olipa se aika könkkö traileri, mutta olisi se voinut olla paljon huonompi. Se ei ainakaan ole mikään terminaat. Lässytti, turpa kiinni ja minkään katto se leffa. Haistakaa vittu.